joskus aikanaan löysin tuolta semmoisen hipun. Se oli melkein 8,5 grammaa. Panimolle tultiin käymään. Mä sitten kaverille sitä sitten näytin. Nätti hippuhan se oli. Viereistä pöydästä rouva oli äärettömän kiinnostunut siitä hipusta. Kysyt, onko se myytävänä? Mutta kyllä se on myytävänä. Tässä oli vajaa 1,5 tuntia, kun se oli takaisin ja siellä oli tukkuraha mukana. 10 000 kohdalla minä panin käden päälle ja siirsi hipu hänen puolelle. Kai sitä viinaa tuli jonkun verran ostin.